Unelma on jo se matka. Se alkaa siitä, kun keksii, että mitä tai mihin unelmoi. Alkaa muuttaa ajanlaskuaan unelmansa mukaiseksi. Isällä on periskooppi, sillä unelmoi. Kulman taakse katsomalla kaiken ennakoi. Totuutta ei silmiin aina katsoa hän saata. Isällä on periskooppi, rauha voidaan taata. Pilvilinnan vuuti ideoissaan souti. Jouti olla vaan, muut me tätä katsotaan. Lähteminen ja sen odottelu on sitä parasta huumaa, mitä voi kokea. Isällä on lukemista, tarkkaan aprikoi. Mitä seuraavaksi oppii, aina ideoi. Uusin juttu edellisen pyyhkii mennessänsä. Isällä on lukemista aina käsissänsä. Pilvilinnan vuuti ideoissaan souti. Jouti olla vaan, muut me tätä katsotaan. Mitä sitten, jos ei vastaakaan odotusta ja murtuu pieneksi tomuksi? Mitä sen jälkeen sitten enää on? Isällä on kaukokaipuu konkreettinen niin, siihen hyvin usein vaipuu omiin aatoksiin. Rakentaa hän pilvilinnan taidokkaasti kyllä, isällä on kaukokaipuu jatkuvasti.